Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. No, täällä ollaan kuule Arjan keittiössä. Nyt tehdään jälkkäriä. Omena rominuusina kauranpaistos. Mikä ihme hässäkkä se semmonen on? Mistä lähdetään liikkeelle? No se on nyt tässä, kun alkaa omenat olla ja on myöskin ehkä kirsikoita tullut ja luumuja ja kaikkia, niin se on semmoinen hässäkkä, että tässä niin satoa talteen laitetaan ja tehdään siitä paistos, uuni paistos, mikä ihana jälkiruoka tai vaikka iltapalaa, niin joo, tämmöinen omena rominuusina paistos, mikä me nyt sitten tehdään tässä. Ja tässä on luumut poimittuna tuolta. Mahtavia luumuja tullut sulle. Oh. No voit kertoa, että vähän käytetty toria apuna tuossa luumujen kohdalla, mutta omenaa sen sijaan tuntui tulevan tosi reilusti. Joo, tämä tänä vuonna tulee ihan hirveästi. Että sitä löytyy tuossa ja sitten mulla on myös täällä kirsikoita, että jos niitä kasvaa siellä omassa pihassa, niin kannattaa ottaa, mutta jos ei, niin sitten voi hakea myös torilta ja kannattaa sitä puolta. Nyt me ruvetaan siis pilkkomaan näitä. Kyllä, ja laitetaan tähän liikkeelle. Ja niin, nämä kirsikatkin varmaan ainakin puoliksi. Me tehdään näitä nyt tästä semmoisen 2-3 desilitraa, pilkotaan sitten sitä. Kuinka pieniksi sä haluat nämä? No, ei nyt ihan kauhean pieneksi, koska ne tuossa paistoksessa, niin tuollaisia lohkoja. Eli kun saadaan nämä pilkottua, niin mä alan pirskottelemaan tähän sitten. Vielä päälle. Yksi vai? No ehkä vielä yksi, ja mulla alkaa olla tässä nyt kirsikkaan. Pirskottele. Niin. Hei, älä laita sitä rommia tuolla raakaa, kato, kun täytyy maistaa ihan rommia ihan tosta noin pikkusen laitetaan. Oliko ihan en ole ihan varma. Nyt suosittelisin Arttu, että laitetaan tänne joukkoon. On se ihan kunnossa. Ihan hyvä, no niin, uskalletaan laittaa. Mutta jos ei tykkää rommista, niin tämän rommin voi toki jättää pois, että näitähän voi marinoida myös jollakin likörillä, joku sitrusliköörihän voisi tähän esimerkiksi sopia. Taikka sitten niin laita vaan tänne kippoon ne luumutkin. Kyllä. Näinpä. Ja nämä saa tässä nyt hetken aikaa marinoituja sillä aikaa sä voit lähteä pilkkoon omenia ja mä rupean sulattaa voita tätä varten. No niin, nyt alkaa olla marinoituneena täällä nämä kirsikat ja luumut. Ja mä oon tästä pilkkoon omenat. Jos meni sen takia vähän kaamiin, kun ne kypsemät oli siellä yläpuussa ja joutui kiipeilemaan tuolla. Että niin, nämä eli nämä on aika kauan tässä marinoituneessa suorastaan. Koska Artula meni joku hetki ja mä oon sillä aikaa tälleen vaatimattomasti täällä saanut jotain aikaiseksi. Minäkin, eli mä oon sulattanut sitten tähän vähän rasvaa, johon me tehdään toi muruseos päälle. No niin, mitä tapahtuu nyt. Mutta ensimmäiseksi tapahtuu se, että kun nämä omenat on nyt hienosti pilkottuna täällä, niin mä voitelen tästä uunivuuan. Noin, voita meni sinne nokare. Kyllä, ja sitten siihen laitetaan ne omenat ja sitten nämä marinoituneet. Nämä tulee ihan tänne pohjalle. Joo, ja noin kauniisti ne on siellä. On tosi nätisti. Ja sitten jos on semmoinen pelko, ettei halua, että ne omenat tummuu, niin niitä voi myös valella vähän sitruunamehulla. Joo. Mutta tässähän meillä nyt tulee näitä tummia toisaalta joukkoon, näitä rommissa olleita kirsikoita ja luumuja. Laitetaan kanelia sinne joukkoon vielä. Ja sitten tehdään tämä muruseos tähän päälle. Ja siihen mulla on tällaisia isoja kaurahiuteleita. Ja niitäpä sitten laitetaan tähän ohjeeseen. Mulla oli 150 grammaa sulatettua voita. Koska mun mielestä voi nyt ehkä maistua tässä paistoksessa niin kuin parhaimmilla. No koska siis paistos ilman voitahan on teeskentelyä. Tässä kohtaa mä käyttäisin nimenomaan sitä voita. Ja sitten tähän annokseen, niin mulla on isoja, eli tämmöisiä kaurahiutaleja, jotka on niin kuin kokonaisena litistetty. Joo. Tarkoittaa, että on iso kaurahiutale, niin siitä tulee semmoinen rapea rakenne tuohon paistokseen. Joo. Ja niitä semmoinen 4 desiä. Ja sitten sokeria, farinisokeri on aika hyvä, että jos sieltä kevään vappusimoilta on jäänyt, niin nyt voi niinku farinisokerit pehmentää. Ja jos se on kovaksi mennyt sinne pussiin, niin sehän voi laittaa tuonne voin kanssa sulamaan, niin se farinisokeri niinku tulee käytettyä hyödyksi. Koska itse huomaa, että helpolla farinisokeri, vaikka sen kuin sulkee, niin se tuppaa olemaan, että se vähän kovettuu siellä. Mä tykkään, kun laittaa uuniin näitä, että farinisokerissa pitää olla pikkusen sellaisia knöölejä, että sieltä täällä on vähän enemmän farinisokeria. No, mutta tostahan nyt näyttää tulee just semmoinen. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja sitten laitetaan vähän vielä vehnäjauhoja siihen, jotta siihen jää vähän sitä paistosta. Ihan pelkästäänkin ehkä toi riittäisi. Ja jos ei halua ihan valkoista jauhoa, niin tähän toki voisi laittaa myös hiivaleipäjauhoa, tummempaa jauhoa, ehkä jopa tattarijauhoa joukkoon. Mutta nyt on ihan tämä perinteinen vehnäjauho tässä. Ja sitten se levitetään tuohon paistoksen päälle nätisti. Oho, menee levittämään myös vähän pöydälle näköjään nätisti. No niin, sä voit tähän, laittaanko tuohon? Noin, niin siihen sitten painella. Ja mä itse tykkään vähän sillä, että mä painelen sitä tonne omenoitten joukkoon, jolloin sitä on vähän sitä taikinaa siellä
taikinaa ja taikinaa, tämä muruseosta, niin siellä omenoiden ja näiden luumujen ja kirsikoiden välissäkin, niin se ehkä maistuu niin kuin paremmalla, kun sitä vähän tökkii tuonne, niin pikkasen tökitään ja sitten, mutta kuitenkin niin, että se pinta jää tästä. Ja... Niin ja vähän hedelmät peittyy kuitenkin. Joo, että ne ei niin kuin pala, sehän tässä on ajatus. Ja sitten tätä paistellaan tuolla 200-asteisessa uunissa. Uunin alatasolle laittaisi, ettei se pinta lähde heti paistumaan. Joo. Tai palamaan. Paistumaan saa lähteä, mutta ei palamaan. Ja tota, semmoinen puolisen tuntia. Mutta sehän riippuu sitten hirveästi siitä, että minkälainen vuoka. Että jos on tosi matala, niin sehän no, toki nopeammin paistuu kuin se, että jos on paksu vuoka ja, tai korkea kerros tätä paistosta. Niin. No niin hyvä makuinen, lopeta puhuminen, laita uuniin, päästään syömään. No niin, tehdään näin.